Solsol, eli moikka moi ja tervetuloa mun kanavalle. Ja kuten huomaatte, niin ollaan täällä 100 kissanpentua haasteen parissa pitkästä aikaa. Ja tässä on meidän hyvin pitkästyneen näköinen Vanessa. Se heräs just kun sillä on ilmeisesti hirveä nälkä. Ja sitten täällä on nämä meidän uusimmat kissanpennut, eli Pippa, Pitti ja Tera. Ja ne on jäänyt tänne ulos näköjään, niin ne pitää käydä nyt ensin nostamassa tänne sisälle minun. Elikkä tässä on siis sama idea kuin 100 vauva haasteessa, mutta tämä tehdään vain kissoilla. Elikkä ei, kun sinun pitää viedä se Pitti sinne. Noin. Ja sitten herätäpä Pippa siitä. Saat kantaa senkin sisälle. Ja sittenhän tällä Vanessalla on tämä lumikuura, mikä on tavallaan niin kuin sitten tämän suvun jatkaja niin sanotusti, niin lumikuurasta tulee sitten meidän jatkaja, kun Vanessa ei pysty enää näitä kissoja hoitamaan. Mutta siihen nyt varmaan menee aikaa. Tällä hetkellä meillä on 22 kissanpentua, eli ihan kiitettävästi. Ja tosiaan idea on, että hankitaan 100 kissanpentua, eli 22 on aika hyvin. No niin. Ja mun blogista löytyy ainakin tähän haasteeseen noi, hei, nosta syliin. No niin, voitko nyt viedä sen? Laske Tera tähän. No niin, voitko viedä sen? Ei, kun ota sen nyt syliin. Oh, mä en ymmärrä minkä takia se nytten tolleen. No niin, nyt se vei sen vihdoin viimein. Ja mä en tiedä, meidän kisullakin on varmaan jokin hätänä. Se näyttää hyvin tuskastuneelta. Se on varmaan nälkä, joo. Kun taas vieraat kissat on käynyt syömässä kaikki meidän ruuat. Ja niin on meidän Vanessallakin vähän nälkä. Ja siis tämän Lumin toi isä on Kalevi Kuura, niin sen takia sen nimi on Lumikuura. Ja nyt se huutaa niinku täällä ja mä en ymmärrä. Se on koko ajan vihainen ja kiukkunen, niin on meidän Vanessakin. Pitää nyt vähän aikaa antaa Vanessan syö, että mä saan sitten tämän. Ja muistaakseni noista kissoista Pippa oli semmonen, joka jatkaa. Olikohan se niin? Joo, Pippa on meidän naaras, eli se tulee jatkamaan sitten tavallaan sitten aha, ja Vanessa ikääntyi. Enpä muistanut tätä ollenkaan. No, ei se mitään, nyt sä oot varmaan surullinen sitten siitäkin, kun sä et saanut mitään synttäreitä, mutta ei se mitään, kyllä se siitä. Sitten voisit käydä vessassa ja suihkussa. Sulla rupeaa olemaan aika tukalat oltavat niin sanotusti. Sitten voisit tyhjentää ton ja tyhjentää ton. Ja tää on tosiaan semmonen ihan jäis haaste. Mulla on ajatuksena, että mä varmaan jossain vaiheessa tekisin tää sitten koirillakin. Ehkä kunhan mä tavallaan sitten olen niin kun saanut tän kissaversion tehtyä, mutta katsotaan nytten, että jaksanko mä tehdä sitä sitten ainakaan heti perään, en ole varma. Noin. Ja mulla oli ajatuksena, että mä olisin tänään striimannut, kun tänään on niin kuin sunnuntai, mutta sitten mä ajattelin, että ehkä mä nyt vaan kuvaan näitä videoita. Mulla olisi tarkoitus muutama video kuvata nyt tässä putkeen, mutta katsotaan mitenkä sitten kerkien ja jaksan niin sanotusti. Sä voisit katsoa jotain telkkaria vähän aikaa, katso vaikka romanttista ohjelmaa. Ja sulla on sit sairaskin. Ai niin, ja täällä on tosiaan tullut tää ekoelämää juttu. Täällä on näköjään menossa tää äänestyskin nytten. Pystyttäisköhän me osallistumaan siihen? Voitais katsoa, jos me pystyttäis osallistumaan siihen. Kyllä me varmaan pystytään. No ei meillä olekaan hirveästi noit. Mikä näistä on voittamassa tällä hetkellä? Kaikki on yhteistä. Ei, mä en halua Mä en halua todellakaan Toi on ihan kauhea. Koska siis Simit saattaa varastaa sun noita tavallaan niinku tavaroita sitten sisältä. Niin ei todellakaan ei hyvä juttu.
Ja monessa menee nyt ainakin vähän aikaa. Sä voisit ihan nukkua kunnolla, niin saisit sitten tuota energiaa. Ja Lumi viettää pian syntymäpäiväänsä. Mutta mä palaan sitten, kun toi Vanessa on vähän nukkunut. Niin. Okei, eli toi Lumi heräsi ja nyt Vanessa tuossa sitten heräsi myös, kun toi Lumi huutaa. Se on hyvä sitten, kun Lumista kasvaa vähän isompi, niin tavallaan sitä ei tarvitse ihan koko ajan niinku... Siitä ei tarvitse ihan koko ajan huolehtia. Läksytellä täköstä juomisesta. Me ei haluta, että teistä tulee ihan karseita kakaroita. Ja sitten luuttua tuolta noin. Mä pyydän muuten anteeksi, jos mun äänen kuulostaa jotenkin hirveän kovalta tai jotain. Huomasin just, että nyt tää jotenkin ei varmaan tää mikki oo oikealla tasolla tai jotain. En oo ihan varma, kun näyttää siltä, että välillä nousee aika korkeaksikin noi äänet, mutta toivotaan nyt, että ei ihan sitten hirveästi teidän korviinne kävisi tämä asia. Ja täällä on tosi paljon kissoja. Meidän pitäisi ruveta varmaan seuraavaa isäehokastakin etsimään. Mä en muista yhtään, oliko viime jaksossa silleen, että oliko meillä joku mahdollinen isäehdokas vai ei. Täällä on hirveä sade ainakin. Tuolla menee joku koira. Noin, voisit sä maalata sen, niin saadaan sitten vähän rahaa. Kun Vanessalla ei tosiaan saa olla mitään työpaikkaa, niin sen pitää sitten tavallaan niin kuin näillä maalauksilla sitä rahaa. Tai maalauksilla ja näillä kaikilla, mitä pystyy niin kuin myymällä näitä kasveja ja muita. Niin kaikella semmoisella sitten tavallaan niin kuin sitä... Joo, meillä on tommonen norsuveistos, voitais jättää se tonne noin. Joo! Mitäs ensi viikolla tästä? Noita ikkunoita sisältä. No niin, mestariteos. Toivotaan, että me saadaan tästä paljon rahaa. Hyvä, saatiin ihan kiitettävästi. Ja Vanessalla on hirveä, niinku sitä väsyttäis taas, mut sen pitäis kyllä... Tulisikohan tää Iida tänne hengailemaan, jos me voitais sille olla vaikka vähän ilkikurisia, niin saatais toi pilailupäivä juttu. Hyvä, se tulee tänne näin. Mä en tiedä edes mistä me tunnetaan sen, se on joku random tyyppi ilmeisesti. No niin, sieltä se tulee, kutsutaan se sisälle. Keskustelen vaikka väriteoriasta, ja se meet ulos sen kanssa juttelee. Keskustele ruoanlaitosta. Voitteko te vaikka istua ja juttele tässä? Niin tulee niin kuin... Noin. Hyvä. Ja sitten piti niitä ilkikurisia juttuja tehdä. Kerro huoneen valeuutisia. Noin. Ja sä niinku... simahdat siihen heti. Valehtele urasta. Sulla ei ole uraa, Vanessa rakas, mutta ei se mitään. Voit sä silti valehdella siitä. Tai tavallaan sehän niinku... Joo, no Kalevi, saat tulla kylään. Noin. Sitten täältä ilkikurinen. Jyn toi merenneitä vaikka. Noin. Ja nyt se rupeaa niinku taas nukkumaan. Ai voi. Ja meidän lapsikin huutaa. Kutsutaan toi Kalevi nytten sisään. Kutsu sisään. Noin. Ja voitaisko me hoitaa tää meidän lapsi? Ai sä ilmeisesti hoiditkin sen. No palkkioksä saat tästä vähän ilkikurisuutta sitten. Noin. Joko se meni läpi, Eivi? Meni. Jes, hyvä. Keinuta. Ja nimetä. Noin. Mutta noin ei oikein tykkää toisistaan. Tuliko se Kalevi tänne sisälle? Tuli. Me voitais oikeastaan pelehtiä ton Kalevin kanssa, koska se nostas meidän hubia aika hyvin. Niin sillä sais sitten tavallaan sen hubin ylös. Noin. Aha. Sä simmahit siihen taas.
Otetaan uusiksi, kun sä heräät sieltä. No niin. Hyvä. Ei, kun sun pitää pelehtiä sen Kalevin kanssa. No niin. Hyvä. Noin. Ja pelehtikää vain. Ja täällä rupes huutamaan meidän lapsonen. Ja saat hoitaa senkin. Okei, nyt on sulla vessahätäkin. Noin. Mä oon vähän miettinyt sitä, että pitäisikö mun kumminkin ottaa se MC Command Center käyttöön nyt. Siis kun tavallaan silloin kun mä käytin sitä, kun mä pelasin tavallaan niitä omia pelejä, niin se oli ihan kivaa, että tavallaan se kaupunki eli siinä mukana, mutta mä en tiedä sitten, että mitenkä. Olisiko se sitten huijaamista tai silleen, niin eihän se nyt tietysti olisi mitenkään hirveätä huijaamista, mutta en mä tiedä. Jännä nähdään nyt sitten. Ja mä vien tän Vanessan nukkumaan ja palataan aamulla taas. No niin, eli tuolla taas tää meidän lumi itkee, joten käyväs ruokkimassa se ihan ensimmäisenä. Vanessa sai nyt ihan hyvin silleen nukuttua, niin tavallaan sillä on ihan toistaiseksi hyvin nämä asiat. Saadaan varmaan vähän näitä puutarhaa hoidettua ja muutenkin vähän asioita eteenpäin. Missähän meidän kisut on? Hei! Missä meidän kisut on? Anteeksi, mutta missä meidän kisut on? Vaihda likainen varppa. Juttane. Minnekähän meidän kisut niin kuin meni? Eikä ne karannu. Mitähän tapahtui? Mun kissat niin kuin katos. Mielenkiintoista. No koitetaan, jos ne kohta tulis vaikka takaisin. En tiedä. Mulla ei ole ikinä käynyt nimittäin tälleen näin. Mä en niinku tiedä mikä juttu tää on. Kun ne ei edes tuu tästä kutsu paikalle napista niinku takaisin. Mikä on vähän outoa sinänsä. Märkää ja tukalaa. Joo. On varmasti, no nyt sä et niinku... Eipäs nukkumaan vähäks aikaa. Ja käy vessassa. Ja sit sun pitää varmaan ruokkia tämä. Noin, Lumi juhlii tänään syntymäpäivänsä, eikö kiirekin aika nopeasti kiitää kyllä. Noin, okei. Hali, juttele. Meille tuli lasku ja apua. Ei pitänyt painaa ohjeista. Noin. Mua häiritsee hirveästi, että noi kissat hävis nyt jonnekin, niin pitäis kokeilla tälleen näin. Näin? Ei. Mä pääskään tuolla kaupunkien hallinnassa ja mä tuun kohta takaisin, eli nähdään kohta. Okei, eli nyt ainakin nuo kissat näkyy tossa, mutta ne ei varmaan ole tontilla kyllä. Kutsutaas näin takasi. No niin, nyt ne tuli takasi ainakin. Hyvä juttu. Herranjestas, mä säikähdin. Elikkä nosta syliin. No niin, nosta syliin. Sun pitää vie nyt tonne sisälle. Noin. Sitten täältä seuraava. Nosta syliin. No, vaikka nostaa nyt syliin sen kissan. Ja kerätään mennä. Ja nosta syliin. Viimeinen pentu vielä sieltä. Sitten sä voit
maksaa noin laskut nopeasti. Noin. Ja sit voit käydä suihkussa. Ja meidän lapsonen huutaa. Pitää käydä ruokissa ja juttelee ja hali. Noin, ja täällä huutaa miljoona kissaa. Mikähän näitten ongelma nyt on? Missä ne on? Missku on? Tuolla. Käydään tätä kattoo. Mikä hätänä? Noin. Olikohan meillä tän Kustin katto tai muuten pentui? Kustinkaan ei olisi pentuja, eli Kusti voisi olla meidän seuraava isukki jopa ehkä. Paitsi että olikohan Kusti meidän oma kissa. Mä en muista kyllä sitäkään. Ja se kyllä meidän oma kissa on, joten siinä voisi olla seuraava isäehdokas. No niin. Rapsutan lempipaikasta. Hyvä. Sitten käy pikasuihkussa. Noin. Ja täältä ruokakuppi. Hyvä. Ja Kalevi. Kokoutuu vaan kylään. Ja täältä tuo ruokakuppi. Vaihda likainen vaippa. Ja totta kai mun naapuri rupes leikkaamaan nurmikkoa just nyt. Me voitais oikeastaan ikäännyttää tämä, koska siitä tuli se viesti. Ja lumen piirteeksi tulee itsenäinen ihona. Eli katsotaas, voitais ottaa tästä tämmönen thumbnaili. Noin, nyt on thumbnaili siitä. Ja voin kohta mennä katsoa taaperoa tuonne. Simin luontiin ostetaan sille vaan noita taaperotavaroita ensin. Jotakin, elikkä sänky me tarvitaan. Ja me voin laittaa tavaraluettelon. Ai, meillä on täällä tämmösiä. Me voitais myydä näitä, niin me saadaan vähän rahaa. Mut sitten lasten huonejuttuja. Eli. Mä voisin ottaa tässä ekoelämää mukana tulemaan sen taaperasängyn, kun se on niin söpö. Jos mä löydän sen täältä jostain. Ehkä mä löydän sen helpommin tälleen. Eikö se muuten... On se täällä muuten varmaan. Tossa. Tää on kallein näistä, ei se mitään. Otetaan vaikka tää sininen, joo, kun sen nimi on kumminkin Lumini tavallaan niinku. Mietin vaan sitä, että mihinkä mä sen sängyn laittasin. Otetaan vaikka tohon noin. Toi on vähän outo paikka, mutta ei se mitään. Sitten me tarvitaan potta. Ja otetaan täältä tämmönen halvin potta. Laitetaan se vaikka tohon noin. Ja ostetaan sille tämä näin, niin se saa nyt sillä leikkiä sitten noin. Eli mennään katsoa meidän lumia täältä näin. No niin, eli tässä on meidän lumi. Sillä on siniharmaat silmät ja ruskeat hiukset ja sitten tuommoinen isänsä iho. Ja se on tosiaan itsenäinen. Mä nopeutan tähän näin nyt tämän muodonmuutoksen ja mä näytän sitten, kun mä oon tehnyt tämän, että minkä näköinen lumista tuli.
tässä nyt on sitten Lumin lopullinen tyyli, eli tämän näköinen kampaus. Ja sitten tuossa on sen arkiasu, ja sitten mä voisin nopeasti näyttää. Eli tämmönen juhla-asu, uniasu, bilevaatteet, uima-asu, kuuman ilman asu ja kylmän ilman asu. Eli sen näköinen on nyt meidän Lumi, eli mennään takaisin peliin. No niin, nyt ollaan takaisin pelissä ja Lumi voisi mennä tänne nyt sit vaikka pelaa palikkapeliä sillä välin, kun sen äiti ottaa vähän nukkuu. Mitäs monessallekin tehdä melkein muodonmuutos jossain vaiheessa, koska sekin on aika pitkään ollut noissa vaatteissa, mitkä sillä on, niin tavallaan voisi olla ehkä ihan hyvä, että tekis sille. Ja Kalevi, ihanaa, Kalevi siivoo meillä nuo jutut. Äänestys on päättynyt. Kaikki on yhteistä. Ei apua, nyt äkkiä ovet lukkoa. Koska lukitse kaikilta päästä talouden jäseniltä. Ja lukitse kaikilta päästä talouden jäseniltä. Joo. Koska toi on oikeesti semmoinen, että noi simit saattaa viedä sun tavaroita ja mä en todellakaan halua sitten, että tänne tulee kukaan ryöstelemään meidän tavaroita. Ja nyt tän on hirveen ukkonen, neppäs vaikka sun isän syliin. Kalevi siinä vetää tunneruksia. Hala hellästi. Noin. Hyvä. Kylpyyn, kiitos. Saat viedä minut kylpyyn. No. Ilmeisesti se ei pääse sisälle nyt sitten toi Kalevika. Joten ei sitten. Saatiin näköjään ajattelukin. Tai siis meidän Simis ajattelukyvyn. Ja nyt toi onkin tuolla noin, joten se ei nyt niin oo. Meidän kisuset leikkii tuolla, ja mitäs Vanessa? Se on nyt saanut sen verran kyllä unta palloon, että sä voit tehdä jotain ruokaa. Onkohan täällä on täällä. Eli laitetaan tuohon noin. Ja tuuppa sitten syömään. Ota annos. Noin. Ja juttu, että monessa on täällä jotain ruokaa valmiina, niin tavallaan se lapsi saa sitten ruokaakin. Ja monessa pitää nyt itsensäkin syödä. Syös pakettia. Noin. Mene vaan sinne. Ja höpötä. Noin. Siinä sun äitin kanssa vähän boilet. Höpötä. Höpötä. Voi ei, se pelkää tuota ukkosta niin paljon. Meidän pieni söpöäinen. Aina se on menossa itse käyttää vessaa. Ihanaa. Tää on niin, mä niin tykkään noista. Noista. Itsenäisistä pikkusimeistä, koska ne osaa käyttää itse juttua. Hei, ja täällä kasvaa meidän kissat viimein. Voidaan kasvattaa Pippo. Siinä on meidän Pippo. Se on siis meidän jatkaja, kisu. Ja siitä tuli hyvin äitinsä näköinen kissa. Voitais ottaa siitä kuvaa saman tien, niin ei tarvita sitten hirveästi niinku tämän asian takia. Nyt se juos sitten jonnekin pihalle jo. No, ehkä se tulee sisälle kohta. Ja sinä voisit mennä nukkumaan. Sä vaan niinku luuttuat siellä. No niin, no. Ei ehkä mikään kaikista paras kuva, mutta saa susta jonkunlaisen kuvan. Eli otetaan pari kuvaa. Siinä on Pippasta kuva. Ja Pippa on tosiaan siis se meidän jatkaja sitten. Joo.
Eli pitäisi sitten varmaan ruveta seuraavaa kisuisukkiakin kattelemaan. Elämme vielä sinne. Ui. Tuo pitää käydä varaamassa varaa. Ja sieltä kääntyy seuraava kissa. Itse kun tää... No niin, Tera. Missä sen Tera? Oi, Tera on tommonen isokorvanen. Otetaan siitäkin Instagram-lemmikkikuva. Missä sä Tera olet? Äsken mä sen... Okei, tää ei onnistu tästä. Tänne. Noin. Ja otetaan sitten siitä kuva. Oi! Vitsit, miten söpö. Tuommoinen hello ladies. Noin, nyt on terästä pari kuvaa. Ja sit pitää ottaa vielä toi viimeinen kisu kaikki ruokakupit. Okei, mikä sulla on hätänä? Nosta syliin. Sulla on ainakin nälkä, pikkuiseni. Joten saas täältä Noin. Ja sitten sä voit syödä siitä nopeasti vähän. Säkin annos vielä siitä. Laitetaan noin tonne noin. Täällä on joku, jolla on erittäin huono olo näköjään. Ja pitti ikäänty. Siinä on pitti nytten. Otetaan siitäkin Instagram-lemmikkikuva. Siitäkin sen tulee tämmönen... Pojista tuli nyt tämmöset istuvat kuvat, mutta ei se mitään. Ihan kiva, että... Vähän erilaisia. Noin. Nyt on kaikista kisuista kuvat. Eli Pippa on tosiaan meidän jatkaja nytten, jos ei keretä saamaan enää tyttöpoikasia. Mutta mä tajan tehdä silleen, että mä rupean lopettelemaan tätä osaa tähän, niin on ehkä vähän lyhyt ja kaikkea muuta. Mutta ensi osassa olisi tarkoituksena sitten, että hankitaan uusi kisuisukki ja hankitaan lisää kissanpentuja. Mutta kiitos kun katsoit tämän osan, jos tykkäsit, paina tykkää, kommentoi ja tilaa mun kanavaa, jos et ole vielä tilannut. Se on moikka moi!